Moikka kaikille. Moro. Moro. Joo, tänään mä teen Magic-video. Mä näytän teille miten tehdä se Magic. Niin, ensin näin käsi ja sitten laitapa silmä kiinni. Silmä kiinni. Ai jaa. Laitapa silmä kiinni, joo. Ja sitten niin, käsin näin. Joo. Ja sitten niin työntäkää näin. Ja sitten niin sanoo sun kaveri niin työntää myös näin. Silleen niinku työntää vastapäin. Työnnä mua vastaan. Joo, tosi hyvä, joo. Noniin, nyt mä päästään. Nyt ihan rentoa. Ihan rentoa. Se on se oikeesti meni silleen. Joo. Kiitos. Katsotte, että olen nyt parasta Magic ever. Ja tuo ei tiedä, että se on niin hieno Magic. No, se oli vain funny video ja... Ja Eppa.